15, Ruutu 9 Koivu, 50 Aaltonen, 28 Käskely Janne Pesonen 5-1, Mika Pyörälä. Petteri Nokelainen 3-1, Niko Kampa 4-1, Janne Pesonen 5-1, Mika Pyörälä ja 6-1, Antti Pihlström. Vihdoin ja viimein se on totta. Peli on tällä hetkellä hiveltävää, katseltavaa, kun katselee. Liikkuminen on hienoa, niin kuin Granlundkin katsotaan tämän nuoren taiturin. Eittäkö mikä maalin kaveri iskee? Eittäkö mikä maalin kaveri iskee? Ottaa mailalla paansa kiekon ja venäläispelaajat katsovat kentällä, että herranjestas, mitä siellä tapahtui. Immoselle ja Immonen lyö kiekon reppuun. Väkisin sieltä maalin edustalta ja pistää kiekon komeasti reppuun. Sieltä pelataan loistavasti Juha-Matti Aaltosen laitaan kiekko ja aktiivisessa loistosyöttö ja hieno maali. Kerta kaikkiaan hieno Niskalaa ja komea laukaus. Janne Niskala napauttaa hienosti sieltä viivalta ja onko siellä sitten joku ohjaamassa, mutta joka tapauksessa jättää sinne Granlundille. Sitten lähtee Välivaara, pistää loistavan syötön maalin kolmalle ja siellä on. Sitten nopeasti Granlund uudelleen sisällä, hän on jakanut loistavia passeja muutaman kerran, pistää jälleen sitä loistavan sieltä. Nyt tulee hieno maali! Granlund jälleen ilmiömäisesti järjestää ja lopun pistää Niko Kampa. Sitten Rantaria ampumaan. Oi, odottaa nyt, että ja Lassila, näettekö? Oi! Sieltä hän nappaa kiekon räpyläänsä niin, että heilahtaa. Ottaa siitä tyhjät pois ja vetää tulisen vedon. Näitä pitäisi tulla. Koivu painaa perään, Aaltonen tulee sieltä ja siinä on nyt sitten saksalaispuolustaja kyllä. Siellä on nyt sitten Janne Pesonen. Nyt menee kiekko sitten vihdoin ja viimein maaliin ja kyllä se työvoittakin joskus tulee Anttikaa tästä Koivun ilmiömäisen komeasta ratkaisusta. Rippikotamaan ja katsotaan mikä on Granlundin ratkaisu. Nostakaa kädet ylös kotikatsomossa. Tässä on mies. Granlund katselee sitä syöttötilaa, antaa loistavasti siihen ja komea on maali ja komea on kuti. Granlund on näyttävä syöttö Jarkko Immosen. Alueelle sieltä nopeasti ja poikittain loistavasti ja seuraava paikka ja komea maali! Ja se on myöskin historiallinen maali! Yllättää Vehasen. Pääjärvi yllättää Vehasen. Näin se sitten nopeasti tulee, kun sieltä maalintekijä tulee. Se siinä laittaa sitten Pesonen pelaa vielä kiekon viivalle. Se tulee Immonen esiin ja Immonen lataa. Ja siellä on 7 sekuntia ennen erää päättymistä. Jarkko Immonen tulee CHP-pisteen kaarelle ja antaa. Se painaa perään Pihlström. Pihlström tulee röyhkeästi esiin. Ja Pihlström loistava syöttö. Petteri Nokelainen iskee Pihlströmille. Kiekko sieltä väellä ja voimalla ja Suomi panee painetta sinne ja sitten on kiekko maalista! Kiekko maalista! Kiekko maalista! Kolmannen kerran peräkkäin! Ruotsi on lannistunut ja Mika Pyörälä lataa! Se on lopun alkua! Se on lopun alkua! Suomalaiset iskevät 5-1 ja tämä on nyt sellainen löylytys, kuulkaas ystävät rakkaat! Täällä yrittää Kai Kunnas hypätä kimppuun! Se on minuutti meni aikaa jäljellä. Pihlström! Tämä on valtaisaa ryöpytystä! Tämä on ryöpytystä! Tämä on isku! Se ei ole isku vyön alle! Se on isku maaliin! Antti Pihlström iskee 6-1! Valtaisaa peliä! Jokainen kuti menee häkkiin! Tämä on ilmiömäinen näytös Suomen leijona miehistöltä 6-1, 56 sekuntia peliaikaa. Miettikää, 6-1 on taululla. Ja miehistön toinen maailmanmestaruus, se tulee tässä loistavan, uskomattoman määrätietoisen esityksen jälkeen. Ja numerot näette taululla, ne ovat 6-1. Ei jätä selittelyille sijaa. Ei jätä selittelyille sijaa. Ei jätä selittelyille sijaa.